näin on miesten superpesiskamppailu Joensuun mailla Siilijärven pesis kerupistadionilla ohi ja voitto kotijoukkueelle. 2-1 kotilöntikilpailun jälkeen ensimmäinen jakso 3-0, toinen vieralle 1-3 ja kotarit sitten 2-1 Jomalle. Vierasjoukkueen pelijohtaja Riku Tolonen, niin mitäs mietteitä illan pelistä? No takki tuli ja aika napukoloinen esityshän se oli, mitä tälle säälle saattoi odottaakin, että tiukat lukemat ja tietenkin taas harmittaa, kun ei voittoa tullut, mutta tuli sen tässä kauden toinen vieras piste. Olin kyllä budjetoinut enempikin, koska sattui tuo meidän keli, niin mutta nyt on tyytyminen yhteen ja sillä on mentävä. Ihan muuten hyvää peliä, mutta vähän huono lähtö oli tuohon peliin meillä, että siinä vähän niin kuin kuiskahti oikeastaan melkein se eka vuoro on se eka jakso, mutta onneksi siitä noustiin hienosti ja taisteltiin toinen jakso itselle. Sanoit tuossa, että yksi piste tuntuu pikkusen pettynyt, mutta kai se nyt kuitenkin pikkusen mieltä lämmittää, että kerropista niin noita kuitenkin pinnan mukaan, niin ei se ihan huono juttu ole. No lämmittää toki, niin miettii siihen aiempaan vierassaltoon, mutta se oli niin kuitenkin hyppysissä tavallaan, että kahdella palolla oltiin jo puolustamassa sitä kahta pistettä, mutta ei vaan ollut ottajaksi toki, niin onneksi ei tullut millä räpylä virheellä, että tuli hienolla lyönnillä se superin tasoitus, niin arvo annettava sille, mutta silti ei voi olla ikinä tappio kuitenkaan hirveän tyytyväinen. Joo, eikä tietenkään pidäkään olla. Nostan muutama juttu, mihin olet niin kuin erityisen tyytyväinen oman joukkueen pelissä tänä iltana. No tänään meidän lukkarilla sattui olemaan pelipäivä, että pelasi mun mielestä hyvän pelin lautasella ja varmaan osittain selittää tuon vastustajan kolmostilainen määrä ja sen lisäksi tuo etukenttä pelastaa hienosti, niin siinä oli varmasti meidän ulkopeli avaimet tänään. Sitten on pakko kysyä, kun olen kesän nähnyt, miten sitä Joensuun mies Justus Niemeläinen on ollut kesän teillä siipen matkassa, niin miten se Jusse on pärjännyt siinä? Aivan loistavasti, että ei ole kyllä pahaa sanottavaa mistään, että tunnustaa, että joka pelissä menee aina harppauksia eteenpäin ja tänäänkin löy aika tärkeän pinnan kova paikka. Hyvä. Kiitoksia. Riku, onko kysymyksiä? Ei ole. Mennään kotijoukkueen puolelle ja Mikko Korhonen voitto sieltä tuli pitkän kaavan kautta, niin mitkäs Mikon mietteet pelistä? No voitto tietysti ensimmäisenä mielessä, että se tässä edelleen teemana on ollut, että pelejä pitää vaan voittaa ja ei katsoa sarjataulukkoon, mutta toki sateista ja tuulista ja lämpötila 10 paikkeilla, mutta en halua missään nimessä kyllä selittää. Kovempi ja parempi säpelissä pitää olla ja rutiintason pitää olla jatkossa vaan parempi. Että tänään ikäläksellä ehkä nollatilanne hankala oli, niin oli koppareiden keli siinä mielessä vasta tuuli ja märkä pallo, niin välissä oli vähän tilaa ja ekalaiksi on nollatilanne vähän tukki meidän peliä ja ehkä tokalaiksi vasta vähän tuo ykköstilanne, että kyllä me kakkostilanteessa oltiin hyviä, mutta kyllä mä edelleen vaatimus pitää olla, kun on joukkueella siellä pelin suhteen parempi, että hankalassakin olosuhteessa pitää kovemmalla rutinilla näitä hommia hoitaa. Ekaiksi oli hyvä syke ulkopelissä. Vastuutta ehkä ruvasi pääsemään pikkusen paremmin peliin toisella jaksolla ja saivat palottomiakin tilanteita, mutta kotiuttaminen sitten estettiin ja kestettiin, mutta kyllä toka jakso oli siipen jakso ehdottomasti. No mitkä erityiset lämmittää pelinjohtajaa sitten tämän illan pelissä oman joukkueen puolesta? No pelin lopetus on tietysti tuorempana mielessä siinä, että niin Superissa kuin Kotarissakin tappioasemasta. Toki päästiin myös voittoa siellä Superissakin yrittämään. Se nyt oli hyvä. Mitähän mä muuta sanoisin. Pari läpilyöntiä vaikka ne toki oli enemmän tai vähemmän vastustajia avittamia. Emme nyt mitään, en väkisi yritä voiton lisäksi nyt keksiä hyvää tästä päivästä. Mites ennen Itä-Länsi pien huilitauko tulee torstaina vielä kiteen, niin mites tuo Itä-Länsi huili vietetään Joman kannalta? Reenataanko vai otetaanko ihan Loman kannalta pesiksistä niille, kelle se on mahdollista? No joo, kyllä siinä pitää ensin niin kuin ihan uskaltaa käyttää myös se puolittain palautumiseen ja akkujen virittämiseen ja tahti on ollut kova ja
juoksuja, mihin kovalla kuormituksella, niin pitää heidän auki. Siis ei yhdellä palautumisella juurikaan se kroppa palautu, niin pari lepopäivää ja sitten yksi selkeä treenipäivä. Semmoinen on nyt pääpiirte tai ajatus tuohon loppuviikon kuvioon. No se on hyvin selkeä. Kysymyksiä Mikolle. Eipä ole. Kiitellään molemmat pelinjohtajat ja vielä kerran Mikolle onnea voitosta. Kiitos. Hyvin vedetty, Jarno.